Minun koti. Minä asun kerrostalossa. Minun asuntoni on kolmannessa kerroksessa. Yritän välttää hissin käyttöä ja kuljen portaita. Asunnossa on kolme huonetta. Asumme täällä kahdestaan. Eteinen on pitkä ja kapea. Minun olohuone on iso. Olohuoneessa on beige-sohva, iso ikkuna ja suuri kirjahylly. Minulla on paljon kirjoja. Luen paljon. Työhuone. Tämä on hänen työhuone. Se on iso ja valoisa huone. Pöydällä on lamppu, tietokone, kyniä ja viherkasvi. Hänellä ei ole paljon kirjoja. Makuuhuone. Tämä on minun makuuhuone. Minun sänky on leveä. Sängyn oikealla ja vasemmalla puolilla on lipastot ja pöytälamput. Lattialla on pehmeä matto. Makuuhuoneessa on myös vaatekaappi ja monta ikkunaa. Keittiö. Minun keittiö on iso, valoisa ja moderni. Minulla on monta kodinkonetta ja kaappia. Minä tykkään minun keittiöstä. Täällä on mukava tehdä ruokaa. Minun koti. Minä asun kerrostalossa. Minun asuntoni on kolmannessa kerroksessa. Yritän välttää hissin käyttöä ja kuljen portaita. Asunnossa on kolme huonetta. Asumme täällä kahdestaan. Eteinen on pitkä ja kapea. Minun olohuone on iso. Olohuoneessa on beige-sohva, iso ikkuna ja suuri kirjahylly. Minulla on paljon kirjoja. Luen paljon. Työhuone. Tämä on hänen työhuone. Se on iso ja valoisa huone. Pöydällä on lamppu, tietokone, kyniä ja viherkasvi. Hänellä ei ole paljon kirjoja. Makuuhuone. Tämä on minun makuuhuone. Minun sänky on leveä. Sängyn oikealla ja vasemmalla puolilla on lipastot ja pöytälamput. Lattialla on pehmeä matto. Makuuhuoneessa on myös vaatekaappi ja monta ikkunaa. Keittiö. Minun keittiö on iso, valoisa ja moderni. Minulla on monta kodinkonetta ja kaappia. Minä tykkään minun keittiöstä. Täällä on mukava tehdä ruokaa.